Tervetuloa kulinaristiselle seikkailumatkalle maailman psykedeellisimpiin keittiöihin. Luentomme aiheena tänään toimivat eineet. Eri kulttuureihin kuuluvat ravintoaineet, jotka muuttavat tajunnan tilaa. Koska härmäläiset ovat enemmän kuin yhdellä tavalla päihdevammainen kansakunta. Muusta kuin siitä meille rakkaasta alkkomahoolista puhumisesta seuraa yleensä tukarointia, nillitystä ja poliisitoimia. Tämänkin uhalla kilahtanut ravitsemustieteilijä aikoo tänään diskuteerata aiheesta tai ainakin aiheen vierestä. Tuntuu siltä, että ihmisen tarve päihtyä on yhtä luonnollinen kuin nälän, janon ja seksuaalisten tarpeiden tyydyttäminen. Sillä pleksautus on näyttänyt kuuluvan olennaisena osana kaikkiin niihin kulttuureihin, joissa olemme vierailleet. Usein tajunnan tiloihin pääsyn polttoaineena on ollut kuningas alkoholin asemesta jokin muu, vaikkapa psykoaktiivinen kasvi, katpensaan pureskeltu lehti tai hampputahnalla terästetty tandai-pirte. Ja jos alkuperäiskansa ei tunne keitottamisen konseptia eikä edes douppaamista luonnontuotteilla, niin viimeistään tanssi vie heimon transsi. Pyrkimys päihtymykseen on ihmisen neljäs perusvietti. Oltiin sitten viidakossa, tahi aavikolla, niin kaava toistuu. Aina. Kat, bang, beettele, psilosybiini, sienet, ajawaska, kokalehdet, oopiumi, meskaliini, kava, kampo, datura, kannabis, jopa palturispaddu. Kun on tarkoitus vetää nuppi turvoksiin, päästä lähemmäksi Jumalaa tai vaikkapa vain vauhdittaa keskustelua, jokaisella kulttuurilla on omat keinonsa kanisterin sekoittamiseen. Tai kirkastamiseen. Kummasta on kyse, me emme tiedä. Emme toisaalta glorifioi, emme tuomitsekaan, vaan tutkimme. Kelatkaa siis tekin omalla tykönänne. Nyt hyvät katsojat, on todella hämmästyttävä tilanne päällä. Me ollaan monta kertaa sanottu, että maailma on pieni ja se todella on snadi. Nimittäin tähän kapakkaan juuri äsken marssi sisään meidän vanha tuttumme, H.C. Travelleri. Hei, se on Travelleri, et se vieläkään oo. Jo legendaksi muodostunut koko. Pasi kamera pois, en mä anna mitään haastaa. Pa pois. Mitä? Hei, kato. Pa pois, mulla on pienet tässä näin plussit. Siis me voitais duunaa pikku haastattelu, ihan vaan vanhan aikojen muistoksia, mä oon kuitenkin reissannut. Ei, mä ois tullut tähän kapakkiin, jos mä oisin tiennyt, että te ootte täällä. Mitä se tolleen on? Ei, mä sanon jyrkkä ei. Kiitti tosi paljon, iso favori, jävät voidaan duunaa tää juttu. Tunna, onks kamera valmis, voidaanko aloittaa? Skarpin susta. Ja olkaa hyvät. Eli koko? Ei tällä kertaa mitään nimiä jaako. Sano tolle, että ei pistä mun nimeä tähän, eiks niin? Okei, on ihan mitä sä haluut. Että ihan voidaan olla duunaamatta tai duunaamatta. No ei, okei. Mä koko, siellä. Okei, siitä on joku 5 vuotta me ollaan viimeksi nähty. Missä päin sä oot koko pyörinyt nämä vuodet? No ei, toi on musta hirveän niinku tällainen oleellinen kysymys. Tai itse jos mä kerron, niin nekin mestat menee pilalle. Teidän ohjelma on itse asiassa pilannut kaikki muniikit mestat. Kaikki pikku suomalaiset takkutukat juoksee tuolla maailman mun perässä ja huutelee, että hei koko, fanny flip-floppy share. Koko hei myy plossiin. No, on toi tosi tietenkin, mitä mä voin tuohon sanoa oikein. Topaki on pilalla. Pilalla? Ihan pilalla. Okei, Chuck D. Kai sä voit jonkin verran kuitenkin valottaa noita mestoja. Sä oot niin kokenut reissumiestä, jengen kiinnostaisi varmaan tietää ainakin jotain suurin piirtein. En mä rupee täs mitään mestoja. No mitä, tos nyt oli jotain. Oli 1,5 vuotta yhdellä järvellä Bhutanissa. Sen jälkeen sadekauden Mustangissa. Satoi joku metrin vettä. Monsuunibabatkaan ei uinut. Mä uin. Sitten mä olin 2 vuotta tuolla länsirannalla Israelissa. Ja Bom Shankar Israel. Mad Cookin aiheenahan tänään on toimiva ravinto. Sawadi krab. Yks friendi tuttu vaan. Mitäs sanoo? Niin, että meillä on tänään aiheena toimiva ravinto. Ajattelin kysyä, että sulla on varmaan jotain kokemuksia tästä aihepiiristä maailmalta. Ei. Mitä sä sanois maassa? Mä oon tavalla perinteisen mukaan. Että on näitä jotain ajahuaskaa, retriitti 2 viikkoa messinkin intiaani kanssa ja kavaa tongalla, on pulaosissa, on kattii Mogadisussa. Näitähän on, niin kuin, mitä näitä on.
Mites on tämmönen länsiafrikkalainen initiaatio riitteihin liittyvä ibokaini? Ootko sä siihen tutustunut? Niin, siis toi adbunakaniini on mulle tuttu juttu. Mä otin kerran maja-intiaanien kanssa, pikku juttu. Mitäs Intiassa? No joo, mä tehän noiden satupapojen kanssa jonkun datura-reissu tonne erämaahan. Datura? Sehän on tosi pelottava psykedeen. No, kaikki sanoo, että flippaa. Enpä flipannu. Only for experience users. No niin, tomaattisilmät ja muu torvisoittokunta. Mennäänpäs tähän väliin yyteröitsemään piirretyt. Kerää villihamppua vuorilta. Puhdista kanabis siemenistä. Irroita saattivan lehdet ja kukinnot varsista. Vuorvasta ei kannata syödä. Mieluummin vajarit kuin överit. Valmista morttelissa hamppuyrtti sokeritahna. Valmistamasi taikinamainen aine määrittelee juoman voimakkuuden. Annoste tavoittelemasi tajunnantilan laajennuksen mukaan. En mä lähde tähän näin. Se on, en mä todellakaan nyt lähde mitään. Se, en mä haluu mitään kyttäkuumotuksia, muutenkin on sen verran. Se on jyrkkää. No, mutta ei tässä ole mitään. Tää on ihan täysin laillista. Tässä ei me nyt voida tietenkään alkaa tekemään mitään laittomuksia. En mä haluu mitään katsoa. Kaikki ajattelee plussia. Pää kamera pois nyt sieltä, kuulit sä? En mä lähde tähän näin juttuun mukaan ollenkaan. Onks toi sun putki? Käykö Tunno? No vähän mä oon tossa karpin vielä ja olkaa hyvä. Käy. Käy. Tervetuloa kaikkein pyhimpään. Koko tässä on lupautunut tekemään meille maailmankuuluja avaruuskakkujaan eli space cakejään. Muista sanoa se. Niin, totta kai nyt pitää muistaa, nyt koko pyysi ilmoittamaan, että totta näin on. Me emme käytä siis missään tapauksessa mitään huumaavaa hamppua tässä avaruuskakkusessa, vaan tämä on täysin laillista kuituhamppua tarkoitettu köyden tai siementen valmistukseen, tai öljyn, eli tässä ei ole siis nanogrammaakaan nyt mitään huumaavaa. Tämä korostettakoon löytyy tuolta hullun kyökin maustekaapista. Seuraavaksi nähdään, miten syntyvät maailman kuulut kokon space cake. No ne. Eli mitä aineksia meillä nyt sitten tähän tulee? Ensin tämä hamppu, jota otetaan noin 2 kourallista, kuutioidaan. Sitten kun hamppu on kuutioitu, niin hamppu lisätään noin 180 grammaan sulaa voita. Näin. Tässä on ajatuksena se, että kun THC on rasvaliukoinen, niin se liukenee sinne rasvaan se. Se huumaava aine. Se huumaava aine. Tässä ei sillä ole niin väliä, että... Ei. Ja voit ihan relata koko. Kato kameraan. Voinko mä tuun aloittaa? Yes. Eli käy. Eli meillä alkaa olla aika hyvin nyt tää hamppu sekaisin täällä voin kanssa. Ja mitä seuraavaksi? Seuraavaksi hamppu sekoitetaan 400 grammaan jauhoja, 200 grammaa sokeria, 2 kananmunaa ja sitten 2 desiä maitoa. Ja siitä tulee sitten meille se taikina. Näin on. Onks tutun näköistä touhua? Sitten sulla on jotain mausteita kanssa siihen kakkuun luvassa. Mitäs nää on? Siellä on hieman maapähkinää, viikunaa ja taatelia lisätään joukkoon jossain vaiheessa. Selvä. Jos mä alan vaikka laittele tästä tätä taikinaa sekoittelemaan, niin jatketaan hetken kuluttua, kun ollaan saatu se valmiiksi. Niin se voi ottaa ihan easy. Me leikataan tää valmistusosuus kuitenkin. Okay. Sulla on mennyt tosi hyvin tähän asti. Ota ihan rauhassa. Onks ihan ok, jos mä tässä pienet myssyt väsään? Saat ihan rauhassa. Hei hetkinen, onks toi chilu? Joo, tää kärkkäinen. Onks sun aito kärkkäinen? Niin, sitä mä just sanoin. Kärkkäinen. Hei, maailman kovin savee. Oho. Onks tää siis se, mitä sä käytät babojen kanssa meditointia? Kyllä. Mä en polta mistään muusta kuin kärkisen piipusta. Annas mä katson vähän, millainen se on. No en mä sulle anna, sä kuitenkin tiputat. Tai yks brittipelle tiputti Chaporas verannalla. En saanut hitteen viikkoa. Mä en polta kuin kärkkäisestä. Mats. Lorenzo Alverman. Ei mitään tähän verrattavissa.
hyvä Timo. Alright. Ja lähdetään kuhaamaan. Ja käy, olkaa hyvä. Eli tässä meillä on taikina valmis. Mitä seuraavaksi koko tehdään näille avaruuskakkutaikinalle? No, laita taikina laakeaan vuokaan. Paista 25 minuuttia noin 200 asteessa. Ja tässä vaiheessa voit koko ihan taas relaa, ei ole mitään hätää, että tää pätkä taas leikataan tästä pois ajansäästö syistä. Tää televisio-ohjelman teko on tämmöstä. Tämmöstä välillä. Mut sähän oot ennenkin, sä sanoit, että sä oot ennenkin ollut telkkari. Joo, mä siellä Anttina Burdaani ohjelmassa ollut. Joo. Missä jaksossa? Mä oon nähnyt melkein kaikki tuotokautta, mä en muista, että mä oisin nähnyt sua se. Ei, mä olin Tibetissä. Just joo. Kailas most spectacular place on earth. Okei, joo. Niin, että sä oot semmoista jaksoa, mä en muista mitään. Joo, kyllä. Minä ja Ian Wright oltiin siinä. Ai jaa, okei. Kyllä. Yleensä mä teen tämän papujen kanssa niin tosta melanakriimistä. Paras kriimi maailmassa, siis inkkaripapoja. Ajaa Intiassa. Niille kancha on pyhää ja laillista. Eli chahas. Voi pummittaa ilman kyttäkuumotuksia. Bom shiva! Femma. Ei, kyllä se on 01 vajaa femma. Näin mä vähän arvelinkin. Kato leikata pois. Joo, älä, ei mitään hätää, totta kai. Siinä on meillä vuoka valmiina, koko avaruuskakut on menossa uuniin. Mitä sitten tehdään? Lopuksi voisimme siunata kakun. Bom shiva shanka, alek shiva, shiva shanka, shiva shiva, shiva shoma, shiva shanka, alek bom, Israel people. Okei. Okay. Vaan kakku uuniin, hyvä juttu. Nasta, että sä voit olla täällä messissä vähän niinku näyttämässä päältä, että miten nää tapahtuu. Jaha, ja uuni vaikuttaa pirisevän täällä, ei muuta kuin avaruuskakkunen ulos ja mestarin tarkastukseen. Mitä sanot, miltä näyttää? Aromihan on kirkas ja tuoksuvainen. No hei, muuta kuin siirrytään kirkkaampaan saliin maistelemaan. Haluaisin tervehtää mummoa Pohjois-Karjalaan ja äitiä Kiiminkiin. Hyvinhän se TV-esiintyminen meni. Tosi luonnollista meni. No, mä aina luonnollinen. Hei, kata sit muuta kuin heitetään avaruuskakut tällä kertaa kuitenkin ilman sitä avaruudellista elementtiä naamariin. Chok D. Bom shiva shankar aleksiva shiva shankar bom shiva aleksiva shiva shiva shankar bom bom shiva bom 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 shiva bom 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 bom. Aina passata oikeet vasemmalla. Aha. No, bom. Sanotaan koko ajan, että kiitos haastattelusta. Tämä oli mukavaa. Näin siinä. Mihin päin sä oot lähdössä nyt sitten? Ei, varmaan sinne, mitä kaikki tietää jo. Eli sinne, minne tuuli kuljettaa ja sinne, minne nenä näyttää. Älkää pikku takkutukat seuratkoon. No, paikkamera pois. Mä oon tuossa noin kelaseen. Lähtiäiset vai? Jotkut pienet. Med börjareet, koko has left the building. Koko hän on elävä esimerkki siitä, kuinka pyrkimys oloihin on hyvin inhimillistä, mutta toisaalta myös siitä, miten päihteet eivät välttämättä sovi kaikille. Kaikki lapset ja lapsiin päin kallellaan olevat teette itsellenne palveluksen, kun pysyttelette erossa päänsekoittajista. Sen sijaan kaikille terveille ja vastuuntuntoisille aikuisille flipahtanut keittiömestari määrää. Opit tuntemaan itsesi. Päihteiden avulla, ilman niitä, niiden läsnäollessa tai jos se kulttuuriin kuuluu, niistä nauttien. Kampai. Onks toi kiinni nyt toi kamera? Joo. Jos sä haluut, mulla olisi tosi jotain, tiedät sä, hyviä fillareita, voitais lähteä kattoo. Jos mä luulen, että tossa on yhdet metsikkökemut, niin voisi olla kattoo. Vasta louvoo!